on nyt sitten uusi aihe on valkattu ja kaupat löyty lukkoon. Käytiin eilen Kimmon kanssa kattoo yhtä autoa ja kyllä se sitten vähän niinku hyvältä vaikutti. Ei ollut Porteri, mutta ehkä toi on käytännöllisempi vaihtoehto nyt sitten. Ainakin halvempi pitää. En nyt vielä saanut sitä. Varmaan parin kolmen viikon päästä vasta saan sen. Kukko kerkiä sen tyhjentää ja sillä lailla. Sen näkee sitten, että mikä sieltä löytyy. Ajattelin taas, että on vähän safiran purkua. Täältä on nyt vasta joku kymmenisen passoa lähtenyt irti. Kohta lähtee useampi. Mä lyön kaikki passot tuohon trukkilavalle ja sitten mä varmaan rykäsen täältä nopeilla liikkeellä nää passolevyt viks. Kannan ne tonne mun notskipaikalle. Odottelee sellaisia kelejä, että voi polttaa. Ja sitten mä saan noin kaikki roskat tuolta tallista, niin työntää tänne safiran kyytiin. Saa sitten viiä ne tälle jossain kohtaa joku päivä niin jäteasemalle. Saa tallia tyhjennettyä. Saa tallia vähän siivoilla jo. Heidän uha ei helpota. Ei ikään. Eikä siinä. Mä koitan nyt saada passoja taas edes joku sen irti ja hommaa eteenpäin, niin saisi joskus tän tyhjäksi ja romut tallista tänne ja pääsee taas jatkaa harrastuksen eteenpäin. Katsotaan nyt mitä mä tälleenkin sitten keksin, kun ei tää kellekään kelpaa perhana. Jos mä nyt menee 3 viikkoa ennen kuin mä saan sen uuden auton, niin ehkä mä kerkiä jotain haaveita tästäkin herättelee vielä, mutta en lupaa mitään. Katsotaan mitä mä keksin. Eikö täällä on kivekkeet. Minäpä jatkan safiran purkua. Mä sain kaikki passot pois jo. Vähän mä oon ahkera. Onpa kakkanen linssi. On se paremmin. Joo. Ja tässä kävi sillä lailla hassusti, että kun mä löysin niin halvan seuraavan auton itselleni, että en mä kerinyt myymään vieressä passoja juuri mitään. Mä sain niistä mideistäkin sen verran jo rahaa, että sain sille rahoitettua seuraavaa autoa. Ja mä tässä mietin, että sahaanko mä nyt tästä millaiten kotelon veks. Kun mulla on sanotaan passoja vielä, ei mun periaatteessa tarvi niitä myydä enempää. Mulla on kaikki tarpeen laitteisto olemassa. Siihen seuraavaan projektiin mä varmaan vaihdan 15 tuumasiin, mutta kun siihen nyt sillä ei ole mikään kiiru ja mä en ole vielä saamassa sitä autoa hetkeen käyttöön kuitenkaan, niin mitä jos mä nyt sittenkin antaisin tälle vielä uuden elämän. Olisi nyt joku voinut perhana tulla hakemaan tänne, ettei tässä pääsisi käymään näin, mutta jos mä nyt kumminkin ihan vaan inhimillisesti joku vaikka 12 tuumasta laittaisi tähän. Se puolittaisi painon jo passojen osalta. Niin tää olisi sen jälkeen ihan niin kuin hyvä ajettava jo tuolla pikkuakustolla. Varmaan olettaisin ehkä, en tiedä. Tai edes 6, en mä tiedä. Mä mietin, että jos mä kumminkin sahaan tästä tän kotelon sillä lailla jotenkin kivasti pois. Mä voisin ehkä vaikka esimerkiksi ottaisin noi välipuut nyt kaikki pois. Sen jälkeen mä vetäisin linjaarilla vaan suoran viivan näihin passolevyihin. Kattosin sen suunnilleen samalle kohtaa ylös ja alas ja vetäisin siitä kohtaa sitä tarkasti, siististi nämä levyt poikki. Niin mä saisin siihen samalla tukipisteen. Mä pistin siihen uuden passolevyn pystyy. Toinen toiselle puolelle mä tekisin tästä sittenkin keskiporttisen semmoisen ihan vaan niin kuin muuten vaan katuseti. Mä en tiedä mitä mä siitä hakisin muuta kuin että tää olisi sen verran köykäsempi, että täällä voisi ajella työmatkaa ja täällä pystyy samalla vähän tekee jotain tukkatemun poikasta tai jotain. Vaikka yhdellä päätteellä. Ihan vaan semmonen joku inhimillinen. Ja tähän jäi silloin niin iso tää keskikammio, että siihen mä voisin kerrankin tehdä semmosen
keskikammion virityksen, että sen voisi ihan oikeasti vaikka pistää portin siihen keskelle ja tehdä sitä ihan oikeasti 6 asteen pämppärin tai 4 asteen pämppärin, ettei se keskikammio olisi korkealla sitten osa kabiinia tai jotain. Ihan vaan sillä pikkusen. Ja sitten samalla tämä ehkä se tämän auton niin kuin myyntiarvo voisi samalla vähän nousta, kun se ei olisi tämmöinen elementti helvetti. Toinen vaihtoehto on, että mä teen tonne DSP eli kuskin puolelle portin ja teen tästä ison kammio ja pistän suljettuun muutaman 12-tuumaisen vaan tänne hantin puolelle. Ja kokeilisi silloin niin pikkuteholla pienellä elementtimäärällä jotain semmoista köykästä demo hot seat settiä. Saisi hantin puolelle pikkusen painetta. Ihan vaan jotain 160 vaikka koittaisi saada korkeammalta. 40 Hz tai jotain. En tiiä. Tarvitsen vähän päättää, kun se vaikuttaa siihen milloin mun kannattaa tää sahata. Jos mä teen tähän sen despi-hommaa, niin mun kannattaa sahata täältä kaikki veks. No ei ehkä tätä puolta silti kannata sahata veks. Tää voi tehdä sen suljet. No en mä tiedä, kai sekin se kannattaa sahata ja tehdä erilliset suljetut sitten elementeille. Mutta jos mä haluan tehdä tähän sen keskiporttihässäkään, niin mun kannattaa ehdottomasti jättää näistä bassolevyistä jonkun matkaa tähän näin, niin se toimii samalla sitä elementtisen tukena siinä. Ja mä pystyn hyödyntämään noin vanhat etu- ja takalevyt sillä lailla kivasti. Kun jättää niin kuin tätäkin reunaa tähän jättää sitten tonne taaksekin, niin saa noin takalevyt sinne paikalleensa. Joo, en tiedä. Ollaan vaikeiden kysymysten äärellä. En osaa päättää. Toisaalta mun tekisi vaan mieli saada kaikki pois ja olla tekemättä tähän mitään ja kuluttaa aikaa jotenkin järkevämmin. Mutta taas toisaalta, kun menee ainakin 2-3 viikkoa vielä ennen kuin mä saan sen mun seuraavan projektiini käsiin, niin. Mä puhelimet, se on aina puhelin, se on kesken kaiken. Kuka mä oon soittelemaan? Ottakaapa kohta. Hän kiirota pukkaa. Mä kerkin tässä nyt kun puolisen tuntia vajaa purkaa, mutta mä tulin nyt siihen tulokseen, että mä teen tähän sen despi. Ja heitän tuolta vaan irtokotelon tonne kotelon sisälle sitten. 10-12 tuumasta suljettuna noin 200 litraa, 80 litraa per passu. Väkinantilta semmonen idea yhtäkkiä tuli, että irtokotelokin voisi toimia ja siitä se sitten lähti, että tämä käytän vanhaa testikoteloa, niin mä heitän sen tuonne sisään, niin se on mahdollisimman helppo. Tää ei oo sitten kuin päivähomma tehdä tää muutos tähän. Ja mä en mun tarvitse tehdä tähän kuin joku nopea etulevy ja tuohon on joku kiva despiportti, niin tästä tulee ihan hyvä. Niin vaan nopea kokeilu. Mä nyt sen verran mä nyt hivistelen, että mä irrotan nää kaikki välipuut ehjänä ja koita, jos mä saisin passoleviä ehjänä pois. Kun näitä voi sitten jatkojalostaa jossain. Näiden reikien tekeminen on niin kauhea työmo. Jos ne nyt sais sieltä vielä ehjänä pois, näitte ainakin pitäis saada. Nää nyt voi olla tää ylälevy vähän kysymysmerkki, kun täällä on nää. En mä tiedä, katsotaan miten sitä lähtee irtoa. Ehkä irtoa, ehkä ei. Mä koitan välttää puukkosahaa nyt alkuun ja katsotaan miten nää tästä irtoa. Niin. Entä? Taimalassa pyörii ja ruuvia irki. Sykärjillä voi elevettiläinen. Paitsi toi. Hyvin tuntuu siitä lähtevä. Toivottavasti ne passolevykin lähtee. Mä en oo kerinyt purkaan tähän hätään enempää, mun täytyy rientää. Mutta sinun vaikuttaa ihan toistaiseksi positiiviselta.
Mä puran siitä nyt kaiken, mitä ehjänä lähtee, ja sen jälkeen mä näytän sitten sahaa sille, mikä ei ole ehjänä lähtenyt. Vähän täytyy miettiä, mitä jättää. Tässä on noin vanhat takalevyt käytetty, että niitä tehdä uusiksi. Sen verran täytyy huijata jo. Sitten portin levy. Yksi levy täytyy tehdä siihen uusi. Tuo etulevy tarvitsisi perässä tehdä sitten uusi. No sekään ei ole mikään mahdoton homma. Vähän jotain noita leviä täytyy. Kyllä se siitä varmaan paikkaansa hakkee. Ei ole mikään mahdoton työmaa nyt, kun mä päätin käyttää sitä vanhaa kotelua. Mutta tällä tää etenee. Katsotaan nyt, millainen tästä tulee. 3 days later. Mä oon koitanut tänään saada ainakin kaikki välipuut pois. Tässä näin. Nopee ennen kuin täytyy mennä pistää prikkaa päiväunille. Tunnin verran aikaa, niin kai mä en oo noin välikalikot poissa. Pääsee sitten vihdoinkin ehkä tänään jo kokeilee noita passolevyjäkin sieltä irti. Katsotaan miten niiden kanssa käy. Sitten meinaa pikkusen hyviä nää tämmöset piikkipäiset terät. Näillä pystyy tekemään ihan mitä vaan. On näitä pitempinäkin. Nää on kun nää sahaa nyt tota passulevyä tuolta seinän vierestä. Katkaisena niinku tonne seinän viereen. Niin tällä koukulla pystyy sen sahaa just sinne. Niinku ihan seinän viereen. Tää sahaa niin pitkälle kuin iskua riittää. Tällä pystyy sahaa vaikka levystä läpi tällä koukkupäällä. Nää on hyviä. Hyviä keksintöjä. Harmi vaan, että tää mun sahani on ihan paska. Tää on ihan räjähtämispisteessä. Täältä on vähän puuttuu alumyötiä. Mä oon jenkannut tää ainakin 2 kertaa jo ylikokoon. Tää on tämmönen, mutta kai tänne vielä. Katotaan kuinka. Ehkä se siitä menee. Vois oikein käydä ostaa uuden milkkari. No mä koitan nyt tällä. Jos tää on ihan persiästä, niin mä lähden ostamaan uutta koletta. Näkyykään se kamera? En tiedä. Toivottavasti. Se on tosta hyvä terä. Pystyy vetämään ihan tollain. Seinää vasta. Linssi on melkein sotaa. Voi että. Menee aika näppärästi. Hienoja keksintöjä. Sitten. Niin joo. Mähän saa sitten toi. Saatan nää tästäkin poikki. Tosta. Mä haluan käydä kesken. Noi vaan. Nyt mä käyn ruuvailemaan noin kaikki ruuvit tuota sivusta irti ja toivottavasti mä löydän kaikki. Sitten se voisi lähteä kokonaisena. Se olisi kyllä aika hauskaa. Jaa niin muuten. Tuli pahaan mieleen. Mä vedin tän ylemmän levyn tänne silloin sillä lailla, että mä nostin ensin levy ja ruuvasin sen jälkeen noin valikatalla puolelle, eli tää on niin viistota ja katto, että eihän mä saa sitä sitä pois. Täytyy joka tapauksessa saada se poikki. Kyllä oli, saadaan. Ollaan alemman kanssa sitten säästeliäisempiä. Thank you.
Huhu. Sieltä on nyt sitten passolevy pois. Mä siivoon sen nyt ja otan noin viimeiset alapuolen välipalikat sieltä veksiä. No sitten saakin ruveta suunnittelemaan sitä uutta juttua. Tähän takalevyt mulla on sitten niinku valmiina, kun mä jätin tän tällä ja näin. Tarkoitan, että mä näyttää siihen ja... Etulevy mä... Mä en itse asiassa vielä päättänyt, että millain mä se tekisin. Sen mä en tiedä, että tähän nyt tulee sitten niinku sivuportti. Sen mä haluan kokeilla. Mä en ole vielä ihan varma puolesta. Jos mä tekisin tähän kuskin puolelle sen portti, niin mä voisin tuoda sen etulevyn tähän samaan pintaan, missä se olikin. Mä voisin käyttää vanhoja levyjä. Ja mä pystyisin ajaan, tai siis, no ei mulla nyt ollut hirveet ongelma, mutta ylipäätänsä sais kuskin sinne, kuskin penkin sinne porttiin, niin pystyis oikoo jalkoja siinä paremmin. Mutta sitten taas toisaalta se voisi pistää hantin puolelle sen portti, ja voisi pitää penkkiä koko ajan irti, kun en mä sitä normaalisti tarvi. Ja sitten vois viedä sitä seinää vaan vaikka vähän matkaa taaksepäin. Tosiaan jos vie parikymmentä senttiä seinää taaksepäin, niin sitten mahtuu kyllä penkki olemaan ihan ilman hengitysongelmia. En tiiä. Periaatteessa saa niin monta vaihtoehtoa nyt, mä en tiiä. No katsotaan nyt, mä nypin tuosta lopukkaan liikaa pois ja kerään sitä vähän tavaraa pois. Ja rupean sitä suunnittelemaan. Siellä voisi vaikka ottaa penkkiä vähän siellä yhöpölle. Miettii, mitä mä sille teen, mutta se on varmaan sitten seuraava videon juttuja. Tää oli kyllä niin järkyttävä se elementtimäärän kanssa. Se oli ihan hauska juttu tehdä, mutta se oli kyllä kamala sitten muokata. Katsotaan taas ensi kerralla, niin mä jatkan hommia vielä ennen kuin Ukkonen tuo sateen tähän päälle. Moikkuu.